EU julkaisi aamulla erittäin hyvän Q4-raportin. Se raportti jäi ihan pikkusen meidän odotuksista. Siinä on taustalla puhtaasti se, että se investointipankki Adviumi, siellä laskutus oli selvästi odotuksia matalampi. Sen merkitysyhtiön, Adviumin merkitysyhtiön käyvälle arvolle on pyöristysero käytännössä, joten tällä alituksella ei ole mitään merkitystä. Se ydinliiketoiminta eli varainhoito teki ihan älyttömän hyvän tuloksen. Ihan itse asiassa kaikki rivit meni ihan, oli just se, mitä me odotettiin. Erittäin vahva kasvu, historian paras kvartaalitulos. Taustalla luonnollisesti tämä PE, niin private equity ja kiinteistörahastojen erinomainen kehitys ja siihen sitten merkittävät tuottosidonnaiset palkkiot. Yhtiön niin kuvainnollista tuosta EU:n suorittamisesta on se, että koko vuoden osalla varainhoidon kulutuottosuhde on 39%. Se on aivan fantastinen taso ja se on taso, mihin niin kuin kaikki muut meidän seuraamat yhtiöt voivat unelmoida pääsevänsä. Osinko oli pieni positiivinen yllätys. Osinkoa jaettiin. Yhtiön voitonjakopolitiikkaan on tämmöinen niin sanottu pajatso tyhjäksi, eli kaikki jaetaan, mitä pystytään. He jako koko tuloksensa, eli 64 senttiä, mutta sitten he jako siihen päälle tämän 6 senttiä pääomanpalautusta, mikä oli itse asiassa meille yllätys. Me ei odotettu pääomanpalautusta, koska kassa on yleensä jakanut pääomanpalautusta silloin, kun tulee sijoituksista kassavirta, ja tänä vuonna, tai 2020 kassavirta on ollut sijoituksista heikko, johtuen pitkälti koronasta, mutta ja sinänsä myös tämän yllätyksen merkitys on hyvin pieni, koska toi on täysin kertaluontoista toi kassavirtapohjainen pääomapalautus on täysin kertaluontoista, eli se osinko on tavallaan se osinko on se, mitä sijoittajan pitää katsoa, koska se jaetaan tulokset, se on pitkällä aikavälillä se, mitä EU pystyy kestävästi jakamaan. Näkymä on oikein hyvä, yhtiö aina mitään virallista ohjeistusta, mutta kyllähän suht suoraan sanotaan siellä, että näkymä on edelleen hyvä, ja kyllähän siis EU:n tarjonta on positioitunut tähän nykyiseen markkinaan ihan erinomaisesti ja yhtiöllä on kaikki edellytykset jatkaa tuota voimakasta tuloskasvuaan myös tulevina vuosina.